Heippa vaan kaikille! Tällä videolla mä kerron teille syy, minkä takia petsivideoita tulee niin vähän ja et niitä ei tule usein. Siihen on kyllä 3 tai 2 syytä. Ainakin yksi syy on melkein kaikilla petsitubaajilla. Se ärsyttävä koulu. Niin sen takia oikeasti videoita ei tule niin usein. Oikeasti. Ja myös, no miten koulu voi olla syylliseksi, koska se on niinku joskus 8 ja, kun mulla on kuunnelkaa, 8, 10. Siis mulla on tommoset aamut, jotenkin 10 aamuisin mä voisin, perjantaisin mulla on tosi lyhyt päivä, bla, jolle ketään ei kiinnosta. Mutta siis, kun koulu loppuu niin vähän, niin mun pitää tehdä läksyjä. No, mä teen ne illalla. Mut siis mulla on kyllä aika paljon vapaa-aikaa, mä en vaan jaksa. Julle, tajusitko sä, että sä loukkasit just äsken sun katsoi? Mutta joo, sori toi äskeinen. Mutta siis videoita ei tule niin paljon koulun ja mun laiskuuden takia, koska mä oon niin laiska tekee niitä videoita. Ja kun te tiedätte, että mä kuvaan kännykällä. 3. syy on sen takia, koska siinä ei ole aina tilaa. Ja mua ärsyttäisi niin paljon, että musta vaan tuntuu, että mä vihaan tätä koko YouTubea. Niin 3. syy on se, koska mun kännykkä ei vaan siinä on vaan niin paljon tilaa. Mutta siis, mitä mä olin sanomassa? Ei. Mutta siis, se ei haittaa mitään, että on muisti vähissä ja kaikkea. Hei, ja muuten, vaikka mä kuvaan kännykällä, niin tää laatu on kyllä aika hyvä, kieltämättä. Mutta jos tykkäsit videosta, painatkaa peukut ylös ja laittakaa mun kanavalle, me nähdään seuraavassa videossa teidän kanssa. Ne oli Julle Liini. Heidoo!